No niin, tervetuloa punttimppaan. Tarvitset sitten siis jonkunlaiset käsipainot. Mutta ihan ensin me aloitetaan lämmittelyllä ilman käsipainoja. Ja lähde pyörittää niskaa yläviistoon ja hitaasti takaisin. Muutama vielä. Hyvä. Ja kädet hartioille. Pyöritä isoin ympyrä. Hartiat ja yläselkä mukana. Pyöristä ja ojenna. Vaihda suunta. Ja ravista. Rullaa nilkka vuorotellen. Samaa puolen hartia pyöräytä. Vielä eteen, edestä taakse ja muutama ja vaihda suunta. Tunne siellä lapaussa. Hyvä marssi ja nosta kädet. Ylös, ylös ja alas. Paina kämmen lakattoon. Ja lakkeen. Ja nopeammin ylös ja alas. Ja alas, ylös. Vartalosta saa pidettyä sen tasapainon ja vaihda suunta. Hyvä. Sitten otetaan ne painot.
vartalon taakse ja toinen siihen eteen. Suori käsi siellä alhaalla, hartiat rennot ja rennot heilautukset. Lantio paikalla. Muutama vielä. Selkä alas, suorana ja tiukkana täältä keskivartalosta. Ja lähde nyrkkeilee hitaasti ensin. Rinnalta vie sinne viistoon. Ja nopeammin. Ja lähde viemään tästä ylös niin, että sä kierrät suoraksi toiseen suuntaan. Eli kämmen on ensin itseenpäin ja kämmen kääntyy itsestä poispäin. Ja vuorokäsi. Ja ihan suoraksi ylöspäin. Ei yläristoon eteenpäin, vaan suoraan eteen ylös. Ja kierrä, kierrä, kierrä. Jatka vielä vähän. Hyvä. Vie käsi. Tuo se kasvojen yli niin, että sä käännät taas kämmenen toiseen suuntaan. Eli kämmen itseenpäin ja kämmen itsestä poispäin. Katse sinne kynä taipeeseen.
tosta vielä. Ja kaksi kierrosta. Väliin, jos haluat. Ja lantio mukaan, jos haluat. Ja haulis käytä taas kierrolla. Kierrä. Kämmen itsepäin ja poispäin siellä alhaalla. Sitten me mennään lattialle seuraavaksi. Ota alusta. Ja tehdään vatsaa ja samalla hyvä vartalo rentoutuu ja käsiin voimaa. Koukkuselin maku. Vie kädet ylös suoraan. Ja lähde tekemään ympyröitä. Vastakkaisiin suuntiin. Aika iso ympyrä. Ja paina samalla vatsalihaksilla selkää vatsaa alaspäin lattiaa kohti. Ja tunne, miten siellä lapaluun seudulla tuntuu liike. Rentouta hartiat. Vaihda suunta. Ja me molemmat kädet yhdessä. Ja iso. Rauhallinen tahti. Ja muista pitää siellä se selkä lattiassa. Suunta. Hyvä. Voit tuoda hetkeksi kädet alas. Leputtaa. Nosta jalat suoraksi ulos ja samoin kädet. Lähde viemään vastakkainen käsi ja jalka alas ja saman puolen käsi lähtee alas sinne jalan mukana ja hitaasti takaisin. Mennään sinne lähelle lattiaa ja pidetään samalla tiukasti se vatsa siellä. Lähellä
vauhtia. Vatsa tekee töitä. Ravista kädet ja seuraavaksi konttausasentoon. Vahvistetaan selkää. Nyt riittää yksi paino. Vastakkainen käsi ja jalka. Ojenna suoraksi. Tuo yhteen niin, että kyynärpää koskettaa polveen ja taas sun käsi kiertyy kämmen ylöspäin ja edessä kämmen alaspäin. Ja pidä selkä suorana, kun oot täällä yläasennossa. Suorana. Ja sitten selkä pyöristyy. Hankala olla täällä konttausasennossa. Voi tehdä tämän saman seisten. Ojennus. Ja yhteen. Tästä tulee samalla tasapainotreeni. Voit tehdä sen täällä, jos haluat. Tai konttausasennossa. Ja vaihda kättä ja jalkaa välillä. Muista taas käden kierto. Ja vaakataso riittää nostolle. Sekä kädelle että jalalle. Hyvä.
riittää. Ja me kippuraan. Rentouta selkä. Lähdetään venyttelemään. Me ensin selinmakuulle tuo polvet vatsan päälle ja keinuttele sivulta toiselle, niin saat selkälihakset rentoutumaan. Ojenna tuonne jalka suoraksi. Tuonne jalka yli. Polvi voi olla koukussa tai suorana, kumpi tuntuu paremmalta. Toinen käsi toisen sivulle ja käännä pää. Ja hengitä syvään. Tuo jalka takaisin ja vaihda toinen. Alaselässä ja ylempänäkin koko selässä se kiertovenytys. Hengitä syvää ja rentoudu. Etureisi. Voit tehdä sen kyljimakuulla tai istuen. Pieni jännitys tuonne vatsalihaksiin. Saat tuntumaan tuohon etureiteen. Työnnä lantion hiukan eteenpäin ja polvea taaksepäin. Ja vaihda toinen. Sitten pakarat. Voit tehdä selinmakuulla tai istuen tai jossain muussa asennossa, mikä tuntuu sulle hyvältä. Jos teet istuen, niin voi olla jalka suorana tuolla se toinen tai koukussa. Ojenna selkä alhaalta saakka ja hengitä syvään. Vastakkaiset kainaloon ja ojenna selkä alhaalta saakka.
asento, mikä on sulle mukava. Ja venytetään käsiä. Käsivarren lihakset täältä sisäpuolelta. Ojenna selkä alhaalta. Pidä hartiat alhaalla, hengitys syvään. Ja vastavenytys täältä ranteen käsivarren päältä. Ja toinen käsi. Ojentaja vie käsi niskan taakse, kyynärpää kattoo kohti, vedä sieltä kyynärpäätä sivulle ja alaspäin ja tarkista, että selkä on keskiasennossa. Hengitä syvään, rentouta hartiat. Ja vaihda toinen. Dynaamisesti ja jalka pitkälle eteen, toinen jalka taakse. Voit olla polven varassa tai varpaiden varassa. Ja voit pitää kädet alhaalla tai nousta tänne polven varaan niin, että saat tänne tuntumaan sen reiden yläosaan eli lonkan koukistajan sen venytykseen. Voit tehdä pieniä joustoja. Ja vaihdetaan samasta asennosta etumainen puoli suoraksi, varpaat ylös. Selkä kallistuu suorana. Nyt me saadaan pohja ja takareisi venymään. Voit ottaa sieltä vielä nilkasta tai varpaista kiinni. Selkä mahdollisimman suorana. Voit tehdä joustoja. Vaihdetaan takaisin lonkan koukistajaan. Muista hengittää ja pitää hartiat rentona. Niska pitkänä. Vaihda polvi suoraksi ja pohja takareisi. Sitten painetaan jalat toisinpäin. Voit pitää polven alla lattiassa taikka sitten nostaa irti. Takareisi. Muista selkä.
mahdollisimman suorana. Ja olkaa koukistoja. Takareesi. Hyvä. Istu haaraistuntaan. Polvi saa olla ensin koukussa. Ja vastakkainen käsi ottaa sieltä ulkosyrjästä. Venytä polvea suoraksi ja vedä kädellä vastaan. Tuntuu sinne lapaluuseutuun. Hae sopiva kohta. Jalka voi olla myös siellä lattiassa. Tunnustele, mikä on se sulle paras venytyskohta. Ja vaihda toinen puoli. Koukusta lähtee vastakkainen käsi ja ulkosyrjä ja sieltä ojentuu. Hyvä. Ja vielä niska. Pyöristä yläselkä. Sitten me siirrytään rentoutukseen. Ota lämmintä ylle ja hae sopiva rauhallinen paikka. Aloitetaan meidän rentoutus, mindfulness-hetki. Hengitä muutaman kerran syvään. Ja puhalla ulos suun kautta tai nenän kautta. Ja anna hengityksen tasaantua omaan luonnolliseen rytmiinsä. Voit hakeutua selinmakuulle tai muuhun johonkin asentoon, mikä on sulle hyvä. Tai voit olla istuen, mikä tuntuu hyvältä just nyt. Voit sulkea silmät. Ja tunnustella, miltä se hengitys tuntuu nyt. Miten se kulkee kehossa. Ja mitä muuta tuntuu kehossa? Käy kehoa läpi. Päälaelta vaikka varpaisiin. Tai jos haluat, niin toisinpäin. Varpaista lähtien. Tunnustele samalla hengitystä ja miltä se tuntuu kehossa. Kehon eri puolilla.
Ja jos jossain kohtaa kehossa tuntuu jotain epämiellyttävää, ajattele hengitys siihen. Hengitys kulkee siitä kohdasta sisään ja siitä kohdasta ulos. Ja siitä menee hengityksen mukana sisään puhdasta energiaa. Ja ulos tulee kaikki muu, mikä ei ole puhdasta energiaa. Voit samalla päästä ulos kaikki pahat fiilikset, jos on sellaisia mielessä. Päästään niistä irti, antaa niitten mennä. Ja huohda kevyesti. Tunne, miten kevyt olo sulla on jokaisen uloshengityksen jälkeen. Voit kokeilla, voitko pitää uloshengityksen jälkeen aina pienen tauon. Ennen kuin vedät henkeä sisään. Tai oikeastaan annat ilman virrata sisään. Sitä ei tarvitse vetää. Jos pidät tauon, voit tunnustella, miltä se tuntuu. Jos se ei tänään onnistu, niin sekin on ihan ok. Joskus keho on sellaisessa tilassa, että ei vaan pysty pitämään taukoa. Tai se ei jostain syystä vaan tunnu hyvältä. Voit hetken aikaa vielä tunnustella hengitystä ja kehoa. Mikä paikka tuntuu tarvitsevan huomiota sun kehossa? Tai haluatko keskittyä vaan siihen hengitykseen? Jos ympäristöstä kuuluu jotain ääniä, voit antaa niiden olla. Olen
pilvestä irronnut, hahtuva, joka reittiään aamussa etsii. Olen tullut tummista varjoista, luonut hohdetta kaukaisiin metsiin. Olen kohdannut aamuja kauhulla, mennyt iltaisin piiloon kuuntaa. Nyt mä laukkaan taivaan kannella ja hengitän riemua, rauhaa. Olen surusta syntynyt oivallus, joka elämää kauas kantaa. Ja se eilisen illan unohdus, joka kaiken anteeksi antaa. Oli aikojen aamussa pilkahdus. Siitä minä sain silmiini valon. Ja kevyt on jokainen kantamus, kun tunnen syttyvän ilon ja palon. Olen siivestä pudonnut untuva, pienen lammikkoon laskeuduin. Katson kuvaani lammikon pinnassa. Mä siinä lintuna vieläkin uin. On pilvilinnassa portaat matalat ja askelmia vain kaksi. Käy sinne sisään kuin haltijat. Ota kuu vartijaksi. Ja tuo tietoisuus tähän hetkeen. Hengitä syvään muutaman kerran. Ja lähde herättelemään kehoa. Avaa silmät. Venyttele. Nouse pikkuhiljaa istumaan, jos oot ollut makuulla. Pyörittele vielä hartioita. Hyvä. Kiitos.